Yksi oleellinen kuljettajan turvavaruste on Hans niskatuki ja näitähän on varsin monenlaisia saatavilla. Jutellaan vähän mitä eroa näissä on. Eli mikä on käyttötarkoitus? Estää kypärän liikkumisen eteenpäin. Varsinaisesti Hansin tehtävä on se eteenpäin olevan liikkeen estäminen, mutta tuo hybridi ottaa myös sivuuttain. Joo. Eli se on varsinaisesti, jos nyt ihan mennään pilkkua viilaamaan, niin se on niskatuki ja tämä on frontal head and neck support. Joo. Eli pelkästään edestäpäin olevaa osumaan tarkoitettu niskatuki, mutta molemmat on yhtä lailla käytössä ja hyväksyttyjä samaan käyttötarkoitukseen, eikä niillä nyt korvaläppäpenkkejä kun käytetään, niin turvallisuudessakaan ole oleellista eroa. Et käyttömukavuus ehkä enemmän, että tämä nyt sattuu sulle vähän isommalle, niin voidaan katsoa tuosta käypäne. Onko tämän idea se, että tämä saisi olla koko ajan päällä eikä tarvitse ottaa pois, tämä on niin mukava? No, joo, se nyt on sen pätkän jälkeen, että riittäisi pelkkä kypärän pois heitto, että sä voit sen sitten pitää niin kauan kun nouset pois autosta ja heittää sitten. Tietysti toinen asia se, että kun Hans kohottaa sitä sun olkalinjaa sen 25-40 milliä, niin sitten se vie sitä sinun turvavyötä ylöspäin ja hybridi ei juurikaan tätä samaa hommaa tee, että sekin on semmoinen huomioon otettava asia sit siinä niskatuen valinnassa, että salliiko se sinun penkki sen puolesta molempien käytön. Jos me varsinaisesti nyt sulle etsitään niistä käypäset tai siihen kokoon vaikuttavia asioita, on hybridissä rinnan ympärys miehillä pelkästään tuosta nännin alapuolelta rinnan ympärys mitattuna, jonka mukaan sen koko määräytyy. Tosi pitkällä hoikalla täytyy ottaa customi tuki, jolloin sulla on suhteessa pienempi rinnan ympärys ja pitempi olkaremmi, että se säilyy rinnan alla se rinnan ympäri tuleva remmi. Ja naisille tehdään järjestäen aina customina, että se huomioi sen, että se säilyy mukava päällä ja on siellä rinnan alla se remmi, niin ne ei nämä standardimittaiset yleensä. Eli custom tarkoittaa näiden remmien pituutta, ei tämän. Ei, tuote itsessään säilyy samana, että pelkkä remmin pituus muuttuu. Joo. Niitä on saatavilla lasten malleista, XS-stä sitten taas aikuisten malleja niin 2XL. Ja käytännössä siis saadaan kyllä kaikille sopiva. Et se on se mukavuus ja turvallisuuden puolesta, jos ajetaan korvalla päättämällä penkillä, niin sitten se myös se, että se ottaa sivuttain tulevia iskuja vastaan, niin muuten käytössä ei eroja ole tähän Hans niskatukeen. No sitten jos me mennään tähän, olenko ymmärtänyt oikein, että näitä on edullisempia kuin hybridimalli? Joo, hybridien hinnat kun lähtee siitä noin 700 ja nämä hiilikuituset on sitten noin 1400. Sulla on tosiaan varmaan kallein ikinä tehty Hanssi siinä käsissä, mutta niiden hinnat lähtee siitä vajaasta 300 ja sitten ne yltää tähän 1800. Paino muuttuu, se on sulle nyt vähän iso, se on L-kokoinen, kun niitä Hansseja on olemassa käytännössä vain M ja L, ja sitten niitä on eri niskakulmilla, on 10, 20 ja 30 asteen, käytännössä koppiautoissa, ralliautoissa aina se 20 asteinen. Nyt on nyrkkisääntö, että penkin kulma siihen vähän vaikuttaa, mutta sillä 20 asteisella mennään, ettei meilläkään 99% tai yli on 20 asteisia. Siinä kokoon vaikuttaa tuo kaula ympärys, nyt kun sulla on se L, niin se on vähän iso. Tässä pois. M-kokoisen tilalle. Pikkusen painossa huomaa. Se paino on. Pehmusteita pitäisi vähän siirtää, se jää sulle aina sekin pois. Se on liian kapea eikä mätsää ihan tuohon olan muotoon. Mulla on vahva painijan niska. Joo. Siitä otat vielä pois, niin mä siirrän pehmusteita vähän, kun ne ottaa. Hanssiin on saatavilla sitten keelipehmusteita, ne on vähän mukavampia käyttää, kun nämä mukana tulevat Superloni-malliset. Onko tämä nyt 20-asteinen? On, se on 20-asteinen ja tämä on Simpsonin tekemä L, niin tämä on sulle kuitenkin sopiva. Tuntuu erikoiselta, kun mä oon näin pieni kaveri, niin silti on L-kokoinen niskatuki. Joo, se menee ihan puhtaasti niskan tai epäkkäiden ympärysmitan mukaan ja miten se sitten asettuu siihen sun rintaan. Tämä on sulle näistä edullisemmista versioista paras. Sulla on nyt se siinä oikeassa kohdassa. Tää ei silti tuohon jää pien ilmaväli tälläkin niskatuella, mutta se nyt on näistä edullisemmista malleista parhaiten sopiva. Eli hintaa kun lisätään, niin istuvuus paranee. Kyllä, se on vaikka sen tois tehtaalle ihan samaa tehdä samalla muotilla edullisemmatkin, mutta tossa on nyt tuo standin tekemä kokoinen. Niin tässä nähdäänkin, että se vastaa jo paljon paremmin sinun rintakehän muotoa, että se nyt totta kai se on täysin ihmisestä kiinni. Meitä on niin monenmuotoisia, että suurimmalla osalla niin toiminnallisesti ei ole mitään vaikutusta, ne noin edullisemmat toimii ihan hyvin.
Tämähän on oikeasti aika oleellinen tietysti pään turvallisuuden kannalta, mutta kun vyö painaa tästä, niin rallisaakin tuntikausia ollaan tämän alla, niin kyllä se aika mukavalta tarvitsisi tuntua niin kuin olkapäihin. Joo, ja sitten ennen kaikkea edestäpäin, kun tulee kohti suoraan se osuma, niin se ei saa olla liikaa tämän niskatuen kärjen varassa, jolloin se aiheuttaa sitten taas helposti kompressiomurtumaa. Mutta rallin MM-sarjassakin huomaa, että esimerkiksi Osierillä, niin hänellä on tämä perinteisen näköinen, että kyllä se on ihan paljon tämä tottumuskin, mitä on tottunut käyttämään, koska tuskin heillä on rahasta kiinni, että voisi pistää tuon kalliimmankin malliin. Joo, ja hyvin usein se ralli ykkösissä tulee kysymykseen nimenomaan se kulma, ajoasento ja sitten se, että saadaan se turvavyö kulkemaan sieltä olkaläpivöinnin keskeltä. Syitä sille, että käytetään Hanssia tai hybridiä, niin voi olla semmoisia, mitkä ei riipu siitä niskatuesta itsessään, että saadaan ne muut turvallisuusasiat kuntoon. Ja sitten taas vaikka formuloissa käytetään puhtaasti vain Hanssia, sen takia, kun se on täysin muotoon tehty se istuin ja se ajoasento on sellainen, että sulla on taas tarvii jyrkemmän kulman tähän Hanssiin, että niin kuin tällä 20 asteen tuella et pysty formulalla käytännössä ajamaan, jos se on oikeassa asennossa, vaan se istue. Ja hybridejä ei tosiaan, kun se olisi siellä ikävästi se yläselän välissä, että se ei sitten ole täysin vartalon muotoinen enää se istuin. Mitäs nämä remmit kuuluu säätää, mikä kypärään kiinni tulee, niin paljonko pään kuuluu mennä, kun ollaan autossa vyöt piukassa, niin paljonko pään kuuluu mennä ennen kuin ne ottaa tiukalle? Normaali ajoasennosta se ehdoton maksimi on sen noin 60-70 milliä. Eli aika pitkälle saa leuka ylettyä. Se noin 50 milliä on se normaali. Että Hanssiin on 5 eri pituutta näitä remmejä olemassa. Joo. Ja hybridi on tietysti siihen ei vaiheta remmejä, kun se on täysin säädettävät. Eli siis leuvan kuuluu mennä rintaan. Sitä sen remmin pituutta kun testataan, niin täytyy istua autossa, olla vyöt kiinni ja nimenomaan se oma penkki ja ajoasento. Ja sitten siitä pään lepoasennosta ei niin, että sä nojaat penkkiin, vaan siinä normaali ajoasennosta, niin siitä se noin 50 milliä ja eteenpäin päätä työntäen. Sinun rinnan ympärykselle sopii varmasti tää S. Koitetaan minkä oloinen. Reppu selkään. Vähän sopii. Tämän rintaremmin tarkoitus ei ole muuta kuin pitää se niskatuki tukevasti paikoilla, että tämä ei tee töitä onnettomuustilanteessa nimeksikään. Siitä kypärään kiinni ja sitten saa mitata, että pää ei mene eteenpäin niin. kuin 5 senttiä. Joo, ensin säädetään tämä takeempi remmi ja sitten mätsätään vaan, että se on siinä ajoasennossa hököllään tuo alempi. Että se sen säätö on, ottaa sen vartin verran aikaa autossa, että se pitäisi muistaa tehdä. Remmejä on erilaisia. Tämä on tämä standardiremmi, joka on normaali Hanssi-ankkurilla. Ja sitten on erikseen pikakiinnitysremmit, mitkä lähtee irti sitten nykäisemällä vaan. Kiinnittäminen nyt on samanlainen homma molemmissa. Mites hintapolitiikka Hansseissa? Hanssit on siitä noin 300 tonne 1800 ja hybridit tosiaan sitten lastenkot lähtee reilusta 500. Aikuisena on siinä noin 700 noin edullisemmat ja sitten hiilikuitumallit on sen noin 1400. Edullisemman ja arvokkaamman ero, niin paino. Paino ja sitten hiilikuitu viimeistely tietysti ulkonäkö ja kyllähän se siinäkin on sitten vähän paremmin muotoiltu se hiilikuitu, että on se niin kuin mukavampi käyttääkin. Turvallisuudessaan siinä ei ole minkäänlaista eroa. Ne on Simpsonin omistamia molemmat Hanssin sekä tuo hybridin patentit. Ne ei ole niin kuin varsinaisesti kilpailevia tuotteita keskenään, vaan vaihtoehtoisia. Aika hieno huomata, että autourheilun turvallisuusasioissa on paljon sitä, että rahalla saa vaan käyttömukavuutta ja ulkonäköä, että se ei vaikuta turvallisuuteen. Joo, kyllä se näissä tuotteissa puhtaasti menee, jos se vaan on etenkin Hansseissa, että se vastaa sinun rintakehän muotoon ja näin, niin ja remmi on oikein mittainen, että ne on sitten niin kuin itse pilattuja asioita eikä niinkään sen tuotteen ominaisuuksilla sotkettuja. Että se on tässäkin tietysti samalla, ne pitää muistaa ne remmit laittaa kiinni ja ne pitää olla oikein mittaisia tai oikein säädetty, että ne ei taas on minkäänlaista virkaa, jos ne on liian pitkiä ja todella ärsyttävää, jos ne on liian lyhyitä ne remmit. Niin yläremmi piti ensin säätää. Joo. Hyvin usein moni ostaa sen hybridin ja sitten ei koske edes niin säätöjä. Ne on tehtaan jäljiltä tossa ja se on sitten ihan tuurissaan, että onko se siellä päinkään. Siihenkin pitää vielä muistaa kotona vähän vaivaa nähdä, kun sitä on ihan turha liikkeessä ruveta säätelemään, kun se täytyy olla tosiaan autossa kypäräpäässä ja vyöt kiinni. Siinä on nyt pari erilaista. Siinä on vähän Esupin vanhempikin tuote. Joo, tämä on Historic. Tätä nyt on lähinnä otin havainnollistaa sitä, että nämä foamit, tosiaan tämä on mennyt ihan litteeksi. Tämä ei enää pehmusta yhtään, puuttuukin puolet tuolta. Että sitä pitäisi muistaa nämä vakio
pehmusteet, niin nämä ei maksa kuin muutaman kympi. Et näitä pitäisi parin vuoden välein muistaa uusia. Et sekin niin toi, mistä toi vastaa rintakehään tuo kärki, niin se on aivan ohut, ei siellä ole mitään. Niin se on suoraan rintalastassa kiinni, niin se auttaisi ehkä se onnettomuustilanteessa sitten niitä vammoja. Ja tosiaan niin kuin taisin sanoakin, niin siellä on saatavilla myös tuo X-Keelin keelipehmuste, joka on todella paljon mukavampi käytössä ja se on sitten taas pitkäikäisempikin, että sitä ei tarvii uusia sen miksikään. Toki maksaa sen noin 190, että se on tuommoisen edullisemman Hansin hinnassa melkein, mutta jos käyttää hiilikuituniskatukea, niin ei mene varusteet itse tuotteen hinnan edelle.